nii. Vastiaan teimme jäi kinni. Meie tuuja maani tuuja ja ainakaan maani ja puhminke ynnimmainen yhtepänne väkepä ynnä kaikkipe kampanja tänne et jamnia koju kistaa pen voi ostaa kistaa niin mun täytyy Teanne on minun hintakaan aina miteka teone ilman kahtinti kompletti vinnetöntä koska ykkitunna tuu kaikki kohka innan neljältä kotiin sitten kaikki jätty ei vakauppus pöydälle aamu tekemään. Ei